Ihaillaanpas ensin teidän ulkoista kuortanne. Loistatteko Kristusvaloa, Jumalan armoa ja rauhaa? Kiitoksia jo ennen kuin aloitankaan, että olen saanut armon kutsun ja vastata myönteisesti tähän kutsuun. On ilo tulla teidän keskuutenne ja teidän kauniiseen temppeliinne. Ja kiitos kuoro, olette johdatuksessa. Lauloitte siitä, mistä meinaan puhua, jos Herra suo. Älkää odottako minulta mitään, minulla ei ole teille mitään annettavaa. Kuulit aivan oikein. Itselläni minulla ei ole teille mitään annettavaa. Jos Jumala armossaan antaa tästä kirjasta jotain, se on hänen kirkkautensa säteilyä ja kunniaa. Pystyköhän näitä mikkejä vähän säätämään? Me ollaan niin eri mittaisia tuo veli Matin kanssa. Että. Me yleensä tervehdimme toisiamme niin kuin nytkin tervehdimme Jumalan armolla ja rauhalla. Ja te vastasitte hyvin helluntalaiseen tapaan rauhaa. Mitä tuo kaikki tarkoittaa? Onko se fraasi, vaan onko sillä toivotuksellamme toinen toisillemme Jumalan sanan suuri merkitys, sen syvyys? Ne eivät ole vain fraaseja, vaan niihin jokaiseen sanaan siihen sisältyy syvä jumalallinen armo. Tuo armo, joka yksin perustuu Jeesuksen Kristuksen sisäiseen tuntemiseen, veren pyhittävään voimaan ja Pyhän Hengen osallisuuteen. Ja tässä ilmestyy meille Abrahamin, Iisakin, Jaakobin Jumala Elohim, kolmiyhteinen Jumalamme. Tuo Elohim on juuri sitä, mitä me palvelemme helluntai-seurakunnissa ylistäen vapahtajamme Yeshua HaMashiach, Jeesusta Kristusta, syntiemme sovittajaa. Ylistämmekö me? Kuinka paljon meidän yhteytemme on Isän kanssa? Onko se ylistävää yhteyttä vain jatkuvasti velkovaa, ruihnaavaa? Sanoko se lapualle mitään? Pyyteetöntä pyytämistä? Vaan onko se lepoa Kristuksen verihaavoissa, jossa me kiitoksen kautta tulemme Isän eteen, joka ilmoittaa Yeshua HaMashiachissa, minulle on annettu kaikki valta taivaissa ja maan päällä. Se on lepoa, se on rauhaa ja se on iloa Jumalan sanan pohjalta Pyhässä Hengessä. Tähän meidät on kutsuttu. Tähän meidät on kutsuttu Kristuksen ruumiina, tähän meidät on kutsuttu yksilöihmisinä. Ja jos me emme ymmärrä tätä syvyyttä, me olemme jatkuvasti sielunhoidon tarpeessa, me olemme jatkuvasti vikoilemassa ja vakoilemassa ja osoittelemassa sormiamme ja kokemassa riittämättömyyttämme niin ihmisten kuin Jumalan edessä. Jumalan armoa ja rauhaa teille tältä sektorilta katsottuna. Tuossa Jumalan armossa ja rauhassa Isä ilmoittaa itsensä meille tänä päivänä näin. Yksi Pietarin kirje, 5. luvun jakeet 10 ja 11. Yksi Pietari, 5. luku, jae 10 ja 11. Kaiken armon Jumala on kutsunut teidät iankaikkiseen kirkkauteensa Kristuksessa Jeesuksessa vähän aikaa kärsittyänne. Hän on valmistava, tukeva, vahvistava ja lujittava. Hänen on valta aina ja iankaikkisesti. Siis mitä kuulitte?
Sisäistittekö kaikki nuo lupaukset? Annatteko jo tässä vaiheessa hänelle, jolla on kaikki valta aina ja iankaikkisesti? Annatte koko henkenne, sielunne ja ruumiinne levätä Jumalan armossa, Isän armossa. Kaiken armon Jumala. Kuulit oikein. Kaiken armon Jumala. Se sisältää koko elämisen, koko syntiin langenneen ihmisen eläminen tässä ajassa. Niin monta kuin meillä on armotonta asiaa, jotka tuhoavat, tappavat ja varastavat meiltä Jumalan rauhaa, niin tuo kaiken armon Jumala on voittanut niin, että niillä ei ole mitään valtaa sinun elämääsi, kun sinä luotat Kristuksen vereen. Onko liian helppoa? On, näin helppoa se on. Kaiken armon Jumala on kutsunut sinut. Nimeltä hän on kutsunut sinut. Hän on kutsunut, sanoppa oma nimesi, mä haluan kuulla sen. 1, 2, 3, nyt, Juho. Uusiksi, kyllä meni tupinaksi. 1, 2, 3. No niin, tuli sieltä joku tuttukin nimi. Ei, mutta ihan oikeasti. Me olemme kutsutut henkimaailman edessä nimeltä. Meidät on vanhurskautettu nimeltä. Meidät on voimautettu hänen nimessään. Ja mä ihmettelen, kuinka vakavaa porukkaa yleensä helluntalaisten keskuudessa on. En puhu nyt lapualaisista, mutta ihan universaalisesti, paitsi ulkomailla, Suomessa. Tämä on vakava asia. Niin vakava. Kutsunut iankaikkiseen elämään. Jumala ei leiki meidän matkallamme. Hän on sitoutunut meidän elämäämme, kaikkiin meidän elämämme ristiriitoihin, ongelmiin, sairauksiin. Kaikki, mitä pimeyden maailmoista voi meidän elämämme kohdistua. Jumala on sitoutunut armollaan kulkemaan koko matkan. Perille saakka, iankaikkisuuteen saakka. Kuka voi rikkoa tämän liiton? Saatanako? Ei voi rikkoa. No kuka voi rikkoa? Sinä itse. Aivan kuulit oikein. Jumala on uskollinen ja saatanalla ei ole kaikkea valtaa, sillä on vain valhe. Mutta nyt on kyse siitä, mihin sinä turvaat ja luotat. Jos sinä luotat Kristuksen kaikkivaltiuteen, sinä olet varmasti voittajana perillä. Sillä ei saatana ole suurempi kuin hän, joka Golgatan ristillä riisui hänet. Ja asetti julkisen häpeän alaisuuteen ja sai riemuvoiton. Onko se näin? Aamen. Pitäisi niin kuin löytyä pikkusen iloa tähän taipaleelle. Ihan kaikkiseen kirkkauteen ja kohde on ilmoitettu Kristuksessa Jeesuksessa. Ei sinussa, ei pastorissa, ei evankelistassa, ei vanhemmistoveljissä, ei etes seurakunnassa, vaikka sen päänä on Kristus. Seurakunta on välttämätön. Mutta ei seurakunta ole koskaan täydellinen. Lopeta vikoileminen ja vakoileminen, että kun se on niin vajavainen. Sulla ei ole oikeutta. Sinä silloin osoitat itse Kristukseen seurakunnan päähän ja sanot, että sä oot muuten aivan mato. Ei sulla ole mitään valtaa. Kristus kutsui seurakuntaruumiiseen juuri vajavaiset ihmiset, lankeavat uskovaisetkin ja jopa lihallisetkin uskovaiset. Ei me aina olla niin enkeleitä. Jos sinä olet kohdannut lihallisuutta seurakunnan keskellä, niin ole sinäkin lihallinen joskus sille, joka. Mä nyt kerron yhden oikein konkreettisen esimerkin. En sano, missä se tapahtui. Mä aikani kuuntelin erään rakkaan, todella rakkaan vanhemmistoveljen sellaista julkista naljailua seurakunnan keskellä. Sitten meni siihen pisteeseen, että minä eräänä päivänä löin sitä leipäpaketilla päähän, kun se istui pöydässä. Mä että annoin samalla mitalla takaisin. Hän hämmästyi.
Ja sanoin semmoisen kohteliaan pienen ivallisen jutun, kun hän oli minun ulkoasua aina naljailut tai muuta. Milloin oli tukka liian pitkä ja milloin oli liian rento asu ja milloin oli liian juhlava asu. Niin mä kerran löin leipäpaketilla päähän ja sitä ja sanoin kaikkien kuulle, että mitä pallonaama? Hänellä oli pyörempi kasvomuoto kuin mulla. Niin hän katsoi ihmeessä, mä löin uudelleen, mitä pallonaama? No rakkaudella sanoin, sen jälkeen ei ole naljailuja tullut. Mutta tuntuu, että ei kerta kaikkiaan, meni milloin missäkin, niin aina löytyy julkisesti. Tähän koko kirkkokansan kuulen aina sanoo jotain niin juhlavasti omasta mielestään. Joskus on ihan hyvän rakkaudella antaa lihallisuutenkin tulla. Jos sinua kohdellaan väärin ja se ei mene, mä olin keskustellut hänen kanssaan, että tuo loukkaa ja tuo ei ole sivistynyttä seurakunnan keskellä, että siellä on aina uskosta osattomia. Kyllähän sun seurakuntasi tietää, että minkälainen lörppäsuu sinä olet. Elikkä naljailija. No, joka tapauksessa. Tämä on esimerkki, että jos kerran ei muuten mene perille vaikka rakkaudella huomautta, niin sitten on hyvä vähän antaa potut pottuna. No, mä en kehoita teitä lihallisuuteen kovin, mutta tämä hyvä esimerkki, mutta löytyy balanssi tähän asiaan. Ei meidän pidä antaa niin kuin tulla loukatuksi, koska me olemme Pyhän Hengen temppeleitä itse kukin. Me olemme erilaisia, eri kokoisia, erinäköisiä, eri persoonallisuus, eri pukeutumistyyli. Me olemme yksilöitä. Meillä on oikeus olla yksilöitä. Kunnioittakaamme itseämme ja kunnioittakaamme toinen toisiamme. Ja tällaisista pienistä asioista voi tulla se, että minä en koskaan astu seurakuntaan. Kun me kohtaamme tällaista aina pientä, aina vuosien varrella uudelleen ja uudelleen, sitten vaan tulee mitta täyteen. Olokoot. Me emme ole tällä alueella keskenkasvuisia, vaan mehän kasvamme aikuisuuteen, eikö vaan? Hän valmistaa näissä meitä. Hän valmistaa ymmärtämään itseämme, kunnioittamaan itseämme. Hän valmistaa meitä ymmärtämään myös toinen toisiamme. Koko Kristuksen ruumiin yhteyttä yksilöinä hän valmistaa näiden ongelmien kautta. Hän on tukeva meitä näissä valinnoissamme. Hän antaa viisautta, ymmärrystä, taidollisuutta. Ei tätä lihallista mieltä, minkä minä tarkoituksella tein siinä hänen ystävälleni. Ja hän on vahvistava niissä asioissa, jotka ovat Jumalan sanan pohjalta, sinä ymmärrät jo Jumalan sanan pohjalta, niin hän vahvistaa sinua Kristuksessa, Jeesuksessa niin, että sinä pysyt ilman lain henkeä armon hengessä. Se on erittäin tärkeä alue. Tiedän juutalaisuuteni tähden, mitä on lain henki, ja tiedän messiaanisuuteni tähden, mitä on armon henki. Hän on lujittava näiden kaikkien eri prosessien kautta, mitä me kohtaamme seurakuntiemme keskellä. Hän lujittaa meidät mihin? Kristuksen sisäiseen armahtavaan armon tuntemiseen, Jeesuksen verihaavoihin ja Pyhän Hengen osallisuuteen. Tämä on Isän tahto meihin nähden. Tiivistää Golgatan ristin syvään sisältöön. Mä puhun nyt tässä ensimmäisessä osiossa parasta aikaa, siis isästä, Abasta, hänestä, jolla on poika. Roomalaiskirje 8:3 sanoo näin, muistuttaa meitä, että me tiedämme, että
kaikki yhdessä myötä vaikuttavat niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat. No mitkä kaikki? No ne ongelmatkin vaikuttavat siihen. Ne problematiikit, ne problematiikat, jotka kerta kaikkiaan tuntuu, että mä en kerta kaikkiaan tästä selviä. Se voi olla pistin sinun sielussasi loukkaantuminen, se voi olla pistin sinun hengessäsi riittämättömyyden tunne pyhityselämässäsi. Se voi olla pistin sinun lihassasi, sinun lihasi himot vetävät koko ajan maailmallisuuksiin. Se on kolmella taholla oleva kamppailu. Mutta muista, kaikki myötä vaikuttavat niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastaa, sillä Kristus voitti syntiin langenneen maailman. Halleluja. Ja hän asetti sen julkisen häpeän alaisuuteen ja hän sai tunrien voiton. Se on, hän tuli täydellisesti ihmiseksi ja yhtä täydellisenä syntiuhrina. Ilman syntiä hän voitti synnin vallan. Ja sitä me muistelemme. Tuota riemuhetkeä, kun Golgatalla ei etes ihmisen muotoinen syntiuhri sanoi, Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Vielä se hylkäämisenkin tunne Jumala käänsi hetkeksi läsnäolonsa pois pojastansa, isänkin hylkääminen. Ja sitten tuo ihana kuittaus, se on täytetty. Syntiuhri on täytetty. Ei tarvitse 24 uhria suorittaa, kuten juutalaisessa temppelissä, kunhan se nousee, yritetään tehdä. Tai historiassa 24 uhria, erilaista uhritoimitusta. Haluatko tulla juutalaisiksi? Olet idiootti, jos tulet uskonnollisesti juutalaiseksi. Se on kauhistusta, kun uskon kautta Jeesukseen, Kristukseen, sinä saat kerta kaikkiaan kaikki uhrit toimitettua. Uskon kautta Jeesukseen, Kristukseen, kaikki nuo pyhitysuhrit eri seremonioineen on täytetty. Onko aihetta olla kiitollinen? Onko? Jos et ymmärrä tätä, niin minun täytyy sanoa, että älykkyysosamäärä on huolestuttavalla tasolla. Älä käänny juutalaisuuteen, äläkä mihinkään pakanalliseen seremoniaaliseen uskontoon. Sillä se usko, jonka Jumala on avannut sinun henkeesi Jeesuksessa Kristuksessa, on kaikki kaikkeen. On kaikki kaikkeen. Se on täytetty. Toisena, mitä Jeesuksen, Kristuksen armo on? Tuo Jumalan armoa ja rauhaa. Se kolminaisuuden toinen askelma. Johannes 1:14 sanoo, sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellämme. Me katselimme hänen kirkkauttaan, sen kaltaista kirkkautta kuin ainu syntyisellä pojalla on isältä. Ja hän oli ja on. Tuo on sana on lisäykseni. Täynnä armoa ja totuutta. Täynnä armoa ja totuutta. Ja jos sinä et sisäistä omaan elämääsi ensin armon henkeä, joka johdattaa sinut totuuteen,
Ja tuo jumalallinen totuus tekee ainoastaan vapaaksi. Joka syntinsä tunnustaa ja hylkää, hän saa armon. Ei vain pelkästään, että minä rippialttarillani tunnustan syntini ja jo ajattelen takaraivossa, että no nyt on tunnustettu, nyt on kiva mennä taas jatkamaan syntielämään. Ei se näin toimi. Älä halpana pidä Jeesuksen Kristuksen verta. Sillä kun sinä tunnustat syntisi, niin sinä saat myös voiman. Sinä saat Jumalan voiman vastustaa syntiä, sitä, joka niin usein sua kiusaa. Se kiusaa meitä kaikkia. En minä ole yhtään parempi, en minä, etkä sinä. Me kaikki olemme saman synnin lain alla. Olipa sitten vuosin uskontokerroksia kuinka monta tahansa meidän kasvavassa puussa. Eikö sinne mäntyynkin tule niitä kerroksia, vuosikertoja? Niillä ei ole ollenkaan kerskaaminen. Päinvastoin se voi olla oikeastaan lankeemus. Voi erehtyä luulemaan itsestään jotain, kun ajattelen, että mä oon 56 vuotta ollut uskossa. Et ole vielä perillä. Voit langeta vielä syntiin, joka eroittaa sinut perille pääsemisestä. Sen tähden ikään katsomasta meidän on valvominen. Ikään katsomatta. Ja tittelin katsomatta. Mä voin sanoa Paavalin tavoin, minä olen kaikista heikoin. Ei ole kerskaamista. Ja vain armo. Asui meidän keskellämme. Märehditänpä hetki sitä. Ajattele, Messias Jeesus Kristus asui ihan niin kuin sinäkin, ihmisten keskellä. Kaikkinen kiusauksinen, väärinymmärryksinen, arkitöineen, stressineen ja epäonnistumiseen, sitatessa. Ehkä naula meni joskus väärään paikkaan tai kirves osui väärään paikkaan. Tai jotain muuta. Moka mikä moka. Hän oli ihan ihmisenä, mutta ilman syntiä. Me katselimme hänen kirkkauttaan. Näitkö sinä Jumalan kirkkauden keskelläsi? Näitkö? Tiedätkö, mistä se näkyy? No aamulla kuinka moni pesee hampaansa peilin edessä? Toivottavasti peset. Sinä näet sieltä Jumalan kasvot. Ne loistavat sinun kauttasi. Siinä on hyvä hampaita pestä. Kiittää Jumala, että kiitos näistä kahdesta hampaasta, mitkä ovat omia, muut ovat tekohampaita. Ihan aitoa sellaista. Tiedättekö, jos on näin, että on vain muutama oma hammas? Se tietää sitä, että sinä olet muita hampaita käyttänyt tavallista enemmän. No niin. Kaikki kuluu, kun kuljetaan, sanotaan. Ja me vanhenemme. Ja meillä tulee ongelmia terveytemme kanssa. Se on ihan luonnonlaki. Ei se ole synti. Se on vaan tämän syntiin langenneen maailman laki. Me vanhenemme. Meidän näkömme heikkenee, meidän kuulomme heikkenee. Ryhti vähän ränsistyy ja rinta lasta vähän painuu sisään. Tulee kyttyrää mäistä oloa ja askel lyhenee. Se on ihan normaalia. Mutta sitä enemmän, mitä se täällä ajassa ränsistyy, sitä valtavampi on voitto, kun perille päästään. Kaikki vajaa lakkaa ja täydellisyys alkaa. Että kato vain sillä silmällä koko vartalopeilissä ja laulele kiitos, että halleluja, paras on edessä. Minne se katoaa? Joskus se armollinen Jumala. Minne se katoaa? Mikä ihme sen kadottaa? Jopa vanhat uskovat. Me taidamme ollakin niitä armottomampia. Ja se kertoo jostakin. Silloin minä en armata itseäni.
Minä olen menossa lain alle ja alan kyttämään muita kotkan silmillä ja olen armoton muitakin kohtaan. Luuletko olevansa parempi periaatteella? Elikkä se lähtee sieltä omasta nutusta, omasta sydämen tilasta, että alkaa katoamaan armahtava Kristuksen tunteminen oman vaellukseen nähden. Ja sitten aletaankin jo olemaan myös sitten muita kohtaan armottomampia. Katoaa se laupeus ja armahtavaisuus. Meidät on lähetetty armon lähettiläiksi. Armo ensin totuudessa, armon ja totuuden lähettiläiksi. Armoton totuus, se tappaa kaiken. Totuutta kyllä löytyy, mutta onko siinä armon henki mukana? Se on se numero. Efesolaiskirja 2:8 sanoo näin. Sillä armosta te olette pelastetut uskon kautta, ette itsenne kautta, se on Jumalan lahja. Mä alttarilla tapaan usein henkilöitä, jotka sanoo, minulla ei ole yhtään minkäänlaista lahjaa. Mä että sä valehtelet. Miten niin? No mä oot sä uskossa? Olen. No sulla on armolahja. Uskon armolahja. Ja siitä jo voi alkaa se kiittäminen. Ja kun siitä osaa kiittää riittävän vapaasti, niin voi pätkähtää mitä lahjoja tahansa. Zoomata aina siihen ydinasiaan. Muista, vastustaja, kiljuja, jalopeura, kylvää sinun tunnemaailmaasi, sinun ajatusmaailmaan niitä kriittisiä ajatuksia. Itseäsi kohtaan, lähimmäisiäsi kohtaan ja seurakuntaasi kohtaan. Se on se. Vastustakaa perkelettä ja se pakenee. Saako täällä kirota? En mä kironnut, kun mä sanoin sen vastustajan nimen. En tiedä, tänä aamuna mä olisin mielelläni laistanut tämän asian, koska te kaikki olette pyhitettyjä ja kerta kaikkiaan te olette kuuliaisia Jumalan sanalle, mutta Pyhä Henki vain kehotti, että panehan nyt se vain siihen puheeseesi, niin mä että no enkä pane. Me väitellään aika usein Jumalan kanssa. Se on niin rakastava isä, että hän tykkää väittelemistä. Nimittäin, no mä ensin, että mitkä meillä helluntalaisilla on yleensäkin semmoiset kompastuskivet. Mehän olemme oikeaoppisia, eikö vaan? Meillä on pikkusen niin kuin merittiä, niin kuin sanotaan. Ensinnäkin pitää tulla uskoon, eikö vaan? Se on se avainasia ja se on ihan oikein. No sitten toinen meritti on se, että pitää ilman muuta ottaa upotuskasteen uskon jälkeen. Ja sekin on sananmukaista. Ja eikä siitä tarvitse pidä tinkiä. Se on ihan oikein. Sitten meillä on tällainen Pyhän Hengen täyteys ja armolahjat ja sekin kuuluu asian. Ja näin me ollaan jo tosi hyviä uskovia. Kertaa kaikkiaan. Tulkaapa sitten muutkin tähän samaan uskoon, niin kyllä taivaaseen pääsette. Ja se on ihan oikein. Ei sitä tarvitse hävetä, vaan siitä saa ihan puhua rohkeasti. Ja iloita siitä, että me armosta olemme saaneet tämän osuuden. Se on armoa armopäin. Sitten meillä on vielä kaiken lisäksi. Katsokaa nyt meitä. Meillä on ihan hyvät kodit. Meillä on hyvät autot ja asuntoautot ja kesämökit. Ja mitä kaikkea meillä onkin, niin katsokaa nyt, meitä on siunattukin ihan. Me ei ole pantu viinaan, eikä tupakkaa, eikä turhanpäiväisiin tanssiaisiin rahaa. Niin siksihän meillä on tätä näin, että me olemme vain sijoittaneet oikein sitä, mitä Jumala on antanut. Näinhän me puolustelemme. Ja sekin on ihan totta. Eikö vaan? Ja sitten mehän olemme jo aika sivistyneitäkin. Me olemme käyneet jo yliopistoja ja erikoistuneet monella ammatin alueella ja meille uskotetaan ansaitusti virkoja. Me olemme sivistynyttä kansaa ja ennen kaikkea vielä kristillisestikin me olemme ekumeenisia suurin osa meistä ja me kunnioitamme
oikealla tavalla, mikä on erittäin hyvä asia. No nythän me olemme jo jotakin, eikö vaan? Toista se oli silloin meidän esi-isien aikana, jolloin asiat olivat toisin. Olimme vainottuja, halveksittuja, eikä meillä ollut juhlapukua. Se oli se sama navetakolttu melkein käännettynä, vain toisinpäin ja vähän pesty. Oli, ja yhteys oli hyvä. Mutta onko meillä nyt se yhteys? Toinen toisessa kunnioitamisessa kilpailkaa keskenämme. Ja jos me näemme joltakin jotain puuttua, niin että me antaisimme omastamme iloiten. Aivan niin kuin kenenkään tietämättä vielä kaiken lisäksi. Eli pitäisimme toistemme tarpeet hyvin, hyvin tarkkona. Onko meillä tätä? Ikävä kyllä se on ajattelu muuttunut ja me muutumme tämän ajan myötä. Se vain jotenkin valtaa meidän elämän katsomustamme. Meissä tulee tämmöinen itsekeskeisyys ja itsenäisyys ja oman arvon ja oman tavoittelu, oman monilla alueilla tämmöinen omien etujen tavoittelukin. Sitäkin ilmenee. Ja mä uskon, että tällä alueella, kun se kääntyy tällaiseksi itsekeskeiseksi, nämä kaikki siunaukset, niin kohta mennään niin kuin vähän kynnärpää taktiikalla, niin tiedättekö, Pyhä Henki murehtuu. Ja sitten me ajattelemme, että minne se on kadonnut seurakunnan keskellä yhteys, minne on kadonnut armolahjat, minne on kadonnut toinen toisensa huomioiminen ja rinnalla kulkeminen. Tiedättekö, tänä päivänä jos milloin, ihmiset odottavat meitä rinnalle. Minä Kauhavalle tullessani ajattelin, että minä pidän sapattivuoden. No onnistuin minä 3 kuukautta suunnilleen olemaan kadoksissa salaisessa osoitteessani. Puhelinnumero on edelleen salainen ja tiukasti varjelen sitä. Mutta ihmiset hakeutuvat. Kiitos Jumalalle, ei-uskovaiset ihmiset luokseni. He tietävät, kuka mä olen. Ja Pyhä Henki voi sanoa, niin kuin markkinaihminen mä en ole, niin molempina markkinapäivinä lähdin kävelemään markkinoille. Ihmiset käsiin tarttu kiinni ja halusivat keskustella ja monien kanssa rukoiltiin. Ja menin luterilaiselle kirkon teltalle ja menin juttelemaan. Ihmiset pyysi, voisitko tulla palvelemaan? Siunaisitko? Mulla on tällaista ja tällaista. Rukoilisitko kanssa? Ihmiset odottavat meitä. Menkäämme heidän keskuuteemme. Korvat höröllä, ilman kiirettä. Jättäkää kello pois kädestä. Älkää vilkoilko kelloon, että hei, mulla olisi pikkusen menoa. Unohtakaa silloin kaikki muu. Antakaa aikaa. Tämä kansa odottaa, missä me olemme vaan. Me tässä uskon kasteessa me on oikeudettuja olemaan myös ihan tämän ajan keskellä selkärankaisia. Joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu. Mutta joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Mitä sen jälkeen sanotaan? Sitten sanotaan kaikkia mahdollisia armoituksia. Armolahjoja. Siinä jo on muutamia lueteltu. Ja kun luin ranskalaisen Louis Segondin käännöstä 1910-luvulta, se Matteuksen 28 ja 9, missä luterilaiset väittävät, että se on se oikea tapa, että kaste ensin ja sitten usko. No me luotamme Markuksen 16 ja 15 sanan paikkaan. Mutta Louis Segondan käännös sanoi näin, menkää siis ja opettakaa kaikkea kansaa, piste. Kastakaa heitä nimen Isän, Pojan ja Pyhän Hengen. Eli on siellä ollut jo 2000-luvun alussa, ihan niin kuin tämä tuo Matteuksen kohdalla, ja sitten kirkolliskokous
sen vähän niin kuin sovelteli toiseen muotoon. Eli Matteus ja Markus puhuu samalla tavalla. No, mikä on alkutekstiä, siihen en lähde, koska en ole alkutekstin lukija. Mutta minä luotan Markuksen evankeliumiin. Nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat minun nimessäni, he ajavat ulos riivaajia. Tästä mä olen hieman huolissaan. Riivaajia ei uskovissa ole, se on ihan selvä asia. Ellei elä julkisesti kauan uudelleen ja uudelleen jossain synnissä, jolloin mielen alueelle ja sielun alueelle riivaaja voi tulla. Mutta riivaajat ovat konkreettisia henkivaltoja myös tänä päivänä, ja sen tähden Suomi makaa niin kuin se makaa. Kaikkinen homoseksuaalisineen ja muine arvomaailmoineen. Ja jotkut uskonnolliset suunnat hyväksyvät sen jo. Ja siihen henkeen meidän ei pidä mennä. Pidäkäämme Pyhän Hengen temppelimme puhtaana. Se on ehdoton totuus. Ja he puhuvat uusilla kielillä, niin ajavat ulos riivaajia, siis se oli se, puhuvat uusilla kielillä, nostavat käsin käärmeitä, ei se heitä vahingoita. He panevat kätensä sairaiden päälle ja ne tulevat terveiksi. Ja mitä sitten opetuslapset tekivät? Tuumasi, että hyvä juttu. No, katsotaan nyt sitten. Ei, vaan opetuslapset lähtivät ja saarnasivat evankeliumia kaikille luoduille. Ja Herra toimi yhdessä heidän kanssaan vahvistaen sitä seuraavien merkkien kautta. Ja tämä on se, mihin sinut on kutsuttu ja minut on kutsuttu. Ei passiiviseen kristillisyyteen, ei sellaiseen ummehtuneeseen, jossa ei kuulu, ei puhuta eikä pukaheta, että kuka on kaikkivaltias Jumala, se on Jeesus Kristus. Ja tällä alueella helluntalaiset nouskaamme ensirakkauteen. Jos meiltä puuttuu ensirakkaus, niin me olemme vain uskonnollista massaa uskonnollisen massan keskellä. Jos me emme tee niin kuin kirjoitettu on. Se ei ole meidän tunteistamme kiinni, se ei ole meidän elämän olosuhteistamme kiinni, vaan se on siitä, että minä palaan ensirakkautta. On mahtava keskustella toisin ajattelevien kanssa. Ei niitä tarvitse peljätä. Sinä sanantuntijana vain kerrot sen, mitä sana sanoo. Sen takia minä tuolla internetissä roikun. Mä vain kerron homoille ja lesboille, mitä sana sanoo. Ei ne voi mitään. Muuta kuin väitellä vastaan. Mutta kun se ei ole Jumalan sana, millä ne väittelee. Sillä ei ole mitään painoarvoa. Ei pidä peljätä. Jumala ei ole antanut pelkuruuden henkeä, vaan totuuden, raittiuden ja rakkauden hengen. Eikö vaan? Pelkoa ei rakkaudessa ole. Täydellinen rakkaus karkoittaa pelon, ja se on sitä ensirakkautta, se täydellinen rakkaus. Armossa lepäävää rakkautta. Okei, nyt äkkiä eteenpäin. Missä teidän kello? Tuo, hui. Kauanko mä oon puhunut? Kolmantena ulottuvuutena Pyhän Henki. Mitä Pyhä Henki on? Mitä Pyhä Henki on? Hän johdattaa koko totuuteen, hän on armon henki, on laupeuden henki, hän on viisauden henki, rakkauden henki, kaikkea mahdollista. Toinen Timoteus-kirja 1:7 sanoo, sillä Jumala ei ole antanut meille pelkuruuden henkeä, vaan voiman, rakkauden ja raittiuden hengen. Ajattele, sinun on asetettu jumalallinen voima, sinun on asetettu jumalallinen rakkaus, sinun on asetettu jumalallinen raittius, sinun on asetettu jumalallinen viisauskin. Jos teiltä viisautta puuttuu, niin anokaa sitä ja sitä soimaamatta sinulle annetaan. Huom, soimaamatta, ilman että, no ymmärrätkö sinä, sitä annetaan sitä ymmärrystä. Viisautta tulee. Ketkä ovat voittajia? Mikä se olikaan se maali? Se olet sinä, ikään katsomatta. Perille mennään voittajana, koska voittaja on meissä sen uudesti syntymisen kautta.
Ja jos et ole vielä pyhällä hengellä täyttynyt niin, että puhut niitä tuntemattomia kieliä, kuinka valtavasti niitä on, mikä mahtava mahdollisuus sinulla on vielä edessä. Ottaa vastaan, anokaa parhaita armolahjoja, niitä soimaamatta myös teille annetaan. Vielä tähän, mitä pyhä henki on. Johannes 15.26. Kun puolustaja tulee, jonka minä lähetän isän tyköä, totuuden henki, niin hän on todistava minusta. Ajatelkaa, henki vain panee viisauden kautta sinut puhumaan oikeita sanoja justiin sille vastaväittelijälle. Johannes 16.13. Mutta kun hän tulee, totuuden henki johdattaa hän teitä kaikkeen totuuteen. Hän ottaa vastuun siitäkin. Silloin kun meillä vähän niin kuin ajatusmaailma menee lihan puolelta toiseen, niin pyhä henki rakkaudella ohjaa, että hei, päkäpää pässi, tuppas tähän suuntaan. Kyllä tämä tästä menee eteenpäin. Ja niin totuuden henki johdattaa meidät kaikkeen totuuteen. Sillä se, mitä hän puhuu, ei ole hänestä itsestään, vaan minkä hän kuulee, sen hän puhuu ja tulevat hän teille julistaa. Minusta tämä on niin turvallista. Olla henkeä täynnä, eikä peljätä, että tuleeko väärä henki. No ei tule, kun sinä olet Kristuksessa. Sinne ei Kristus paa kyllä väärää henkeä. Se pitää tietoisesti valita sitten kyllä, että menet jollekin epäjumalan alttarille etsimään jotain hengenvoidatusta tai haudan päälle makaamaan. Aivan idioottimaista. Verellä lunastettuna, pyhitettynä, lahjavanhurskautettuna, armossa on hyvä levätä. Mutta minä ihan selkeästi olen näkevinä, että kaikki ei pääse vielä tuohon iloon. Sinä ajattelet, mutta liian helppoa ollakseen totta. Tai sitten sinä ajattelet, että liian armokeskeistä. Tästä ei hyvää seuraa. Varmaan synti ottaa hallintavalla. Ihan tyypillisiä helluntalaisia ajatuksia. Tiedän sen sielun hoitajana. Nämä löytyy meidän pääkopastamme nämä ajatukset. Liian armokeskeistä, ei tästä hyvää seuraa, tai sitten minä olen riittämätön tuohon armoon, että liian hyvä ollakseen totta, jos sä tietäisit kuinka vajavainen minä olen. No ei minun tarvitse tietää, kun Jeesus jo tietää sen. Elää siinä armon tuntemisessa. Elä siinä. Ja Tiitus sanoo sulle näin. Aattele, Tiituksellakin on jotain sanottavaa ja hyvää sanottavaa. Tiitus 2, 11 ja 12. Sillä Jumalan armo on ilmestynyt pelastuksille kaikille ihmisille. Sinullekin juuri, joka epäilet. Sinulle, joka pelkäät. Sinullekin Jumalan armo on ilmestynyt pelastukseksi. Ja mitä se tekee? Ja armo kasvattaa meitä. Siis armo kasvattaa meitä. Ja miten se kasvattaa? Että me hyljäten jumalattomuuden. Siis armo kasvattaa niin, että me hyljäten jumalattomuuden. Ei se, että minä sormella hölistän senkin. Vaan Jumalan armo kasvattaa meitä niin, että hyljäten jumalattomuuden ja maailmalliset himot. Mekin, sekin vielä vietiin. Ei jäänyt mitään. Kerta kaikkiaan. Ja mitä se on, että me eläisimme vanhurskaasti ja jumallisesti nykyisessä maailmanajassa? Siis tässäkin, tässä haureellisessa maailmanajassa, kyllä, nykyisessä maailmanajassa. Armo kasvattaa, että me hyljäten jumalattomuuden ja maailmalliset himot eläisimme vanhurskaasti ja jumalallisesti nykyisessä maailmanajassa. Meniks perille? Armo kasvattaa, Kristuksen sisäinen tunteminen. Armo siis on se, joka on kasvattanut minua. Mä kadun niitä 35 pastorivuotta. Mä olin armoton pastori. Vasta nyt, kun minä jäin eläkkeelle, mä olen löytänyt armon. Olkaa te viisaampia. Veli Matti, ole sinäkin viisaampi. Silloin tuo Jumalan rauha, joka on ymmärrystä ylempi, on varjeleva meidän sydämemme ajatukset Kristuksessa Jeesuksessa. Tuo armo.
Filippiläiskirjeen 4:7 jakeen mukaan. Taivaallinen Isäni ja meidän Isämme, me kiitämme sitä armosta, jonka olet osoittanut Golgatalla, vapahtajassamme Jeesuksessa Kristuksessa. Me kaikki olemme syntiä tehneet ja olemme vailla Jumalan kirkkautta, hänen pyhyyttänsä, hänen parantavaa voimaansa. Tässä me Kristuksen ruumiina, sen uskon kautta, minkä sinä olet vaikuttanut Jumalan sanaan Jeesuksessa Kristuksessa, me tutkimme itseämme ja sanomme Jumala, me kaikki olemme syntiä tehneet ja olemme vailla Jumalan kirkkautta, sinun rakkauttasi, sinun armoasi. Isä, anna meille anteeksi meidän syntimme, lankeemuksemme, ajatuksemme ja sanamme ja tekomme. Me olemme pois poikenneet niin monella tavalla. Anna anteeksi epäuskomme ja meidän penseytemme. Me tunnustamme Jeesus sinulle syntimme. Yleisen ripin, sinä joka olet tehnyt syntiä ja koit, että tarvitset Jeesuksen Kristuksen nimen ja veren puhdistavan voiman. Yleisessä ripissä, Herran palvelijana, julistan sinulle uskosi kautta Jeesukseen Kristukseen, nimen Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen, Jeesuksen Kristuksen nimessä ja maahanvuotaneessa veressä, sinun syntisi ovat anteeksi annetut. Yksin ja ainoastaan Kristuksen uhrin kautta. Amen.